toi Skype on tossa alhaalla. Miten puolella? Mä oon vaan muutamalla häviällä. Mistä sä tulit? Selkä. Nyt tuli mun selkältä yks loppu. Sä oot kyllä asta aika paskaa tästä levistä. Oikeesti. Nyt en puukuttanut muutaman näitä pukkia. Ei meillä oo 3 tappua enää vielä. Onnes meillä on raitti. Aika on ihanaa. Mistä sä tulit? Mä sain tanki. Rollaattoritanki. Livasin sen iten äskeiseen peissiin. Ja sain reitinkin. Jos toi tippuu toi reitti, mä saan oman reitin tilalle. Mä oon tippunut tässä sijoja pelin aikana. Mä tilasin oman reitin tilalle. Joo, mä kuolin. Paljonkohan mä saan tappoja tossa?